Morjens. Eli joo, me saatiin nyt valikot, meillä on vaikeusaste. Sitten mä sanon, että mä haluan tässä sen round-systeemin, että monestako kierroksesta on poikki jo. Sitten tehdään se, että vielä eskistä tulee paussia. Voi palata takaisin tuonne päävalikkoon. Eli mennään tuolta menu. Ja meidän täytyy tehdä sitten toinen tämmönen nappisysteemi. Tällä kertaa se on pikkasen yksinkertaisempi, koska me voidaan käyttää sinne ihan suoraan numeroa. Me tehdään taas se statikkina. Public int. Mä nyt pistän vaan rounds. Mun kello on 4:30 aamulla, mä valun taas koko yön yli tehnyt näitä videoita ja muita. Defaulttina vaikka 10 pistettä poikki. Joo, sitten mennään tonne. Itse asiassa mä teen ne tänne järjestykseen. Ja mä otan tän ylimmäksi, mä laitan sen tohon ylemmän napin yläpuolelle. Ja tästä tulee sitten button rounds more. Joo. If more. Ja sitten meidän täytyy muuten takaisin katsoa, että mitähän sinne pistäisi joku maksimi. Oho, mikä se korjekti? Settings. Rounds. On 20, se on varmaan hyvä. Me ei tarvita noita, vaan meidän riittää ja me pistää vaan settings. Piste rounds plus. Else. Me odotan itse teketään ifillä. Koska meidän täytyy tarkastaa myöskin, että noita roundeja ei ole liian veheä. On isompi kuin vaikka 3. Joo, eli jos halutaan lisää rundeja, eikä niitä ole 20, niin silloin lisätään, jos niitä taas ei haluta enempää rundeja, niin niitä täytyy olla yli 3, taas muuten ei tehdä yhtään mitään. Yes. Canvas. Tää on tuolta kaikki 3. Sitten Ctrl Del Duplicate ja siirretään koko pakka tonne ylös. Itse asiassa Ctrl Z:llä mä palasin tohon, missä oli äsken. Mä teinkin näin, että mä siirrän tuolta raahaamalla. Johtuen siitä, että mä en halua liikuttaa sitä X-akselilla ollenkaan. Tää on rounds. Right rounds. Joo, ihan pätevä. Left rounds. Sitten tää nappi. Noin. Ja tuo pitäisi olla oletuksena 10. Me voitaisiin sitten sanoa nuolia siirtää lähemmäksi. Joo. Sitten itse asiassa dupikoida viekin toi teksti ja siirretään sitä vie ylöspäin. Ja tähän kirjoittaa vaan rounds.
mä haluan, että ne on tuolla lähekkäin, niin ne. Että se tuntuu loogiselta. Text round text. Eli rounds text. Text rounds text, joo, hyvä. Täydellinen. Siinä ehkä voisi pistää 2 pistettä. Noin. Ihan helvetin ruma, mutta ei se mitään. On pahoittelun kiroilusta. Joo. Se riittää, että se toimii. Mutta. Sitten meidän täytyy tänne vielä tehdä toi. Duplikoidaan toi ja tosta tulee roundille teksti kanvakseen. Sitten me raahataan tuo text roundsi sinne. Tallennetaan. Ja tonne. Ei ole toisinpäin. Rounds text on settings.rounds to string. Noin. Tosiaan mä itse äsken havahduin, että mä mahdollisesti menin aika nopeasti eteenpäin. Jos putositte kärryltä, pyrkää kelaimaan edestakaisin. Mä menin nyt sen takia nopeasti, koska me ei tehty tässä oikeastaan mitään uutta. Me tehtiin ihan samaa systeemiä, mutta itse asiassa paljon yksinkertaisempi versio vaan, mitä me tehtiin tuo aikaisemmin. Joten se oli sitä asiaa, mitä me ollaan jo aikaisemmin käyty läpi. Nyt se pitäisi toimia. 3 asti ja sitten mennään ylöspäin, nyt tässä 20. Okei. Joo, meillä on täällä virhe. Eli. Meidän täytyy tuossa tarkastaa. Noin. Nyt se pitäisi toimia. Jee. Alright. Siihen voisi tehdä jotain hauskoja. No, se tapahtuisi pitää pohjassa. Ei mitään, se on siinä vaiheessa, kun nostaa hiiren ylös. Mutta joo, siihen voisi tehdä jotain hienoja systeemejä. Esimerkiksi se menisi 23, mutta te saatte tehdä, jos haluatte. Mä en rupea sitä tuohon säätämään. Se ei mikään paha juttu kuitenkaan ole. Mitä tapahtui? Tekstit katos. Okei, ei kysymyksiä. Hyvin toimii. Joo, sitten. Joo, nyt se on meillä tallennettu settingseihin. Se tulee sieltä. Sitten meidän täytyy vaan tuolla itse pelissä sitä vähän säädellä. Eli mennään tonne player vastaan aihe vaikka ensin. Tuota. Me voitais tehdä tähän kanvakseen, joka on näillä molemmilla sama. Tehdään se niin. Mä ainakin kuvittelen, me voidaan tässä. Katsotaan ja ihmetellään myöhemmin lisää, jos ei voida. Mitäs mä keksin täällä nimessä? Mulla on nyt hukku ajatukset ihan täysin. Mä teen tästä ihan tällaisen kuin master script. Kuulostaa erittäin fansiltä. Fäppäihin mä otan tuon kanvaksen ja näytän lisää ominaisuuksia. Täällä on tämmönen lukon kuva. Mä klikkaan siitä. Ja jos mä nyt palkkaan jonkun muun, niin tää inspektori pysyy koko ajan siinä kanvaksessa, milloin se lukittiin. Ja nyt mä oon mennyt tänne scriptejä ja rausa, ottaa master scriptin ja raahata sen sinne kanvakseen. Ja sitten ottaa lukon pois, niin se lähtee sitä pois. Ja nyt täältä löytyy master scripti, jos me mennään
pelaajasta pelaaja, niin täältä löytyy myöskin sama. Yes. Okei, nyt tää tuli muuten taas. Yleensä kun mä teen reloadin, niin joku lakkaa toimimasta. Tai sitten tänne tulee semmonen hauska teksti. Nyt ei tullut vielä ainakaan. Ja älkää kysykö, miksi tämän nimi on MasterScript. Mulla ei ole mitään käsitystä. Mä vaan tein sen. MasterScripti, mä yleensä käytän jotain tämän tyyppistä nimeä silloin, kun mä teen jonkun yleisen skriptin, joka niin käsittelee sitä pelilogiikkaa. Meidän itse asiassa pelilogiikka on jossain. Player muuten, onko se täällä? Missä meidän score on? Se on, joo. Meillä on täällä pallon liikkeessä meillä on pelaajan pisteet. Me tehdään muutos, me siirretään ne. Mä leikkaan tuolta ne kaikki ja lisään ne MasterScriptiin. Ja joo. Mä otan myöskin noi tuolta pois. Tehdään se tonne. Sitten muuten tänne tarvitaan uusin, unity, engine, ui. Sitten canvas. Täytyy noita rahata tonne. Tämä itse asiassa muuten joudutaan tekemään erikseen molemmille skeneille, mutta tehdään se tälle AIlle ensin. Sitten täältä löytyy vielä joo. Me tehdään tänne toinen void add score. Tehdään taas booleanilla ja boolean player 1. Sitten me tehdään tämmönen kikkailu, että me lisätään tänne tenkää mä sen näin vai pitäisikö mun hakea se itse? Noin. Mä voin hakea sen täällä skriptissä. Tehdään se privaatena. Me annetaankin tälle muuttujan MasterScript. Noin. Eli me haetaan tää skripti, jolloin tää palm momentti voi käyttää sen muuttujia. Ja me tehdään se tuolla avakessa. Se tulee ole canvaksessa, joten game object tulee muuten masterscript on game object.find. Otan toi canvas .get component masterscript ja sitten vielä sulkee noin. Eli nyt me haettiin toi masterscripti tänne objektille. Ja mä leikkaan tuolta noin. Mä lisään ne tonne. Mä leikkaan noikin. Nekin lisätään tonne. Me tullaan käyttämään niitä myöhemmin hauskalla tavalla, mutta nyt me ei siitä mietitä. Ja täällä me otetaan vaan masterscript. Piste. Ton täytyy lisätä public. Ensimmäistään käyttää sitä tuolta. Add score. Ja noin x9 eli true. Silloin ykköspelaaja saa ja toivottavasti menee nyt nää oikeinpäin. Se nähdään siinä. False. Ja sitten me tehdään se
pisteiden muutos ja sen tekstin muutos tänne. Eli if play 1, niin se on toi. Eli se, ja se on sitten toi. Joo, mehän muutaan se tekstikin tossa, niin siihenkään ei tarvitse koskea. Sitten me voidaan tänne itse asiassa tehdä tarkastus tosta. Meillähän on täällä rounds. If player 1 core. Mä pistän näin. On isompi kuin tai yhtä suuri kuin toi settings.rounds. Toi toimii niinkin, että tässä on vaan, että kun se on sama kuin toi rounds. Mutta mä teen sen noin siitä syystä, että jos jostain syystä käy joku bugi tai joku muu vastaava, jonka takia toi pelaajan pistemäärä menee yli ton roundsien. Eli jos meillä on se 10, niin se menee 11. Jostain syystä se hyppää 9-11. Sinne ei ikinä missään tilanteessa pitäisi tapahtua, mutta jos se käy, niin tämä koodi toimii silti. Se pelaaja voi vähän ihmetellä, kun se tuli 11 pistettä 10 sijaan, mutta se ei meitä nyt kiinnosta. Ja sitten me haluttaisiin lopettaa se peli. Me tehdään tänne näin uusi muuttuja. Vai tehdäänkö? Tehdäänkö settikseen? Mä en tiedä. Me tehdään se tänne. Tää on myöskin static. Booleani. Public. Boolean. Ja game ended. Joo. Ja startissa game ended on false. Ja tossa game ended on true. Molempiin tehdään toi. Me tehdään tänne myöskin se, katsotaan jonkunnäköinen tulostussysteemi. Tässä päästä nyt vaan eteenpäin, saadaan tää tehtyä vielä. Mielellään tämän videon aikana. Mä en haluaisikaan pitkiä videoita tehdä, eli täällä mä teen sen tonne. If master script.game ended se on huutomerkillä, eli jos peli ei ole päättynyt, niin resetoidaan sen pallon positio. Muussa tapauksessa mä itse asiassa teen tämmösen tempun. Itse asiassa me tehdäänkin näin. Mä muutan ton tonne. Eli me pistetään sen positio joka tapauksessa nollaan. Mutta jos peli ei ohitte, niin laukaistaan se pallo. Mutta jos peli on ohitte, rp.velocity on vector 3.0, eli 2.
No se ne on varmaan aivan samat, mä en usko, että mitään eroa itse asiassa. Mut joo, eli jos peli on ohitte, niin silloin tuo meidän pallo menee keskelle, mutta se pysähtyy siinä, se ei lähdekään liikkeelle enää mihinkään suuntaan. Ja me voitais tehdä kanssa semmoisia tarkistuksia, mutta jos se pallo ei liiku, niin periaatteessa meidän ei tarvitse. Katsotaan, mitä tapahtuu. Sitten mennään tuonne pelaajan liikkumiseen. Ja tänne me voitaisiin itse asiassa tehdä tohon väliin iffi. Estää pelaajien liikkuminen. Se mun mielestä pelissä tuntuu aina loogiselta, että sun ukko ei liiku enää, se mikään kontrolli ei enää toimi silloin, kun se peli on ohitte. Se ei tarvitse silloin enää ihmetellä. Jos peli ei ole loppunut, niin liikutetaan. Muussa tapauksessa se saa seistä paikallaan. Toi saa pysyä ihan tollasenaan, jolla ei muuta merkitystä. Sitten mennään vielä tonne. Ja kenen se on? Joo, eli meillähän koko koko update on yhden if-lauseen sisällä, jos me katsotaan toi pallon paikkaa. Me lisätään tänne uusi ehto tuohon samaan ifiin, masterscript.gameended. Joo. Ja huutomerkki sinnekin. Laitoinhan mä sen tonnekin. Kyllä. Noin. Nyt tonne muuten tuli. Eli kun se kysyy sitä reloadia jossain se nyt tallensi sen, niin se näköjään toimi. Mutta joskus kun mulla ainakin itsellä, tää tulee Assassin's Script, tai niin siis toi polku tuolle tiedostolle, niin silloin nää lakkaa toimimasta ja mä joudun sulkettuun ja käynnistää sen uudestaan. Ja sitten lähtee taas toimimaan. Mä en tiedä yhtään mistä se johtuu, mutta niin on käynyt useamman kerran. Joo, eli nyt meidän pelin pitäisi loppua sinussa, kun päästään haluttuun pistemäärään. Kai. Kokeillaan. Pistään toi 3 ja se loppuu nopeasti hardillinen. Pallo liikkuu lujaa 1. No, se loppuu heti. Joo. Oho. Täällä on virhe. Tuossa pitäisi olla iffi kans. Toi tohon ja toi on clear 2 kore. Yksi, 2. No vitsi, mä osuisin. Pääsin se 3 vielä sinne. Jes. Eli nyt näppäimet ei enää toimi. Kaikki on uskomattoman hienoa. Me voitais tuossa itse asiassa myöskin palauttaa noin pelaajat takas paikalleen, mutta en mä lähde sitä tekemään. Sen on voisi tehdä kans ihan vaan if-lauseella. Todennäköisesti itse asiassa täällä masterscriptissä. Updaten sitä ei kannata tehdä, koska sitä se joka päivityksellä, niin kauan kun peli on ohitte, niin se heittäisi niitä siihen samaan kohtaan. Se toimii, mutta se ei ole järkevää tapaa. Koska se tekee periaatteessa turhaa työtä koko ajan, silloin kun se peli on ohi. Mut joo, nyt me tarvitaan tänne sitten vielä jonkunnäköinen ruutu. UI. Ja me tehdään täältä paneeli. Sitä on huomattavasti pienempi tuohon keskelle tommonen. Laitetaan sitten vaikka. Mä otan tuohon tuolta. Eli tästä pystyy muuttaa mihin pisteeseen toi ankkuroituu. Nyt se on keskipisteensä. Tuolla aikaisemmin oli tommonen, mikä on venyvä. Jos on venyvä malli, niin jos kanvaksen koko muuttaa. Tää muuten ei vaikuta, koska tämä on relatiivinen koko. Anyway, jos mä muutan, niin se muuttuu. Koska se on niin kuin
Tämän koko oli, toi käytössä, tämä koko on suhteellinen siitä, mihin kokoinen se ikkuna on, missä se on sisällä. Eli siellä on joku tietty määrä pikseleitä, mitä se on vasemmalla ja oikealla ja vasemmalla oikealla yhdellä ja alhaalla. Mutta me ei haluta sitä, vaan me halutaan, että se on tuossa keskellä. Otas tuo takaisin. On tuossa keskellä ja se pysyy aina saman kokoisena. Tehdään siitä vaikka 600 leveä ja 400 korkea. Positio on ihan keskellä. Ja sitten tämän paneelin sisällä tehdään UI text. Pelaaja jompi kumpi voitti. Ja mä vedän taas sen tällä tekniikalla. Se on aina yleensä musta helppo tehdä. Sitten mä teen taas valkoista tekstiä, että se näkyy tuossa paremmin. Ja siirretään se vielä tuolta tuonne ylälaitaan johonkin tohon kohtaan. Pistää oikeastaan 3.5. Ja asiassa tehdään sitä vielä Joo. Yes. Ja no. Itse asiassa me muutetaan tohon muoto. Nyt mä voin mun mielestä kertoa tähän alle lisää, se menee aina alaspäin. Yes. Siirretään tota vielä alemmaksi. Pistetään vielä isolla. Fontti vaikka 100, niin se on hieno. Sitten lisätään tuohon vaikka vielä buttoni. Nyt tulee muuten pitkä video, koska mä haluan tehdä tämän loppuun. Mä en viitsi tehdä enää toista videoa näistä loppujutuista. Tehdään nyt, urakoidaan nyt oikein kunnolla loppuun asti. Tommonen nappi -150, -120, se on ihan jees paikka sille. Ja sitten se teksti sille, menu. Ja mä menen aina mä siirrän ton keskelle ja se on ainut nappi. Mennään aina valikon kautta. Me oltais voitu tehdä tähän toinen nappi, mistä voi niinkö käydä ton pelin uudestaan, mutta menu. Oltais voitu tehdä tähän 2 nappia, toinen menu ja toinen niinkö rematch, joka pelaa vaan heti uudestaan. Mutta no joo, ei sekä oikeastaan mitään työtä olisi vaatinut. Se olisi vaan tehnyt napin, joka lataa tämän saman skeneen uudestaan. That's it. Mutta mennään nyt valikon kautta. Säästetään vähän aikaa siinä. Te voitte itse tehdä, jos haluatte. Menubuttoni tulee nimeksi. Sitten muuten Canvas tonne Apple. Niin nämä menee tuohon prefabbiin, mikä tuolla on. Eli ne menee sen toisen skeneen suoraan. Ja text winner, voittaja. Tuolla meidän täytyy, mä heitän tuon sinne ja laitetaan kanvaksen sinne suoraan. Meillä ei ole siellä vielä mitään. Hetkinen, mikäs
Meillä on se master-skripti siellä. Lisätään se siihen. Ton menu. Joo. Ja me tarvittiin toi skene managementti. Ja sitten me otetaan toi tuolta kopioiden tonne. Laitetaan sen 0, kuten meillä siellä täällä on. Meillä on menu nollassa. Jos mä nyt painan tuossa playtä, tuon pitäisi ei kun ei toimikaan, koska meillä ei ole sitä täällä laitettuna. Mutta menu. Close nyt. Yes. Toimii äärimmäisen hienosti. Joo. Me päästään takaisin valikkoon. Sitten meidän täytyy toi teksti muuttaa tohon. Winner text. Elikkä Wieneri teksti. Mitenköhän tässä tehtiin muuten rivivaihto? Mulla ei ole mitään käsitystä, miten mä saan sen stringissä tehtyä. Monitor string. No itse asiassa me voitais tehdäkin tää näin. Meillä on tää text winner. Mä duplikoin sen, että meillä on tää 2. Alemmaksi vaan pelkkä win. Ja mä poistan tuosta player x tekstin. Ja menen toinen, mä poistan sieltä wins tekstin. Apply. Eli meillä on 2 tekstiä. Toinen on pelkkä pelaaja, toinen on toi teksti. Tai toi voittaa teksti. Ja nyt me voidaan ihan vaan ottaa toi. Millä se nyt oli winner tekstillä? Winner text on player 1. Ja tohon tehdään tuohon pieni hienostelu. Otetaan täältä game object find player 1 piste compare tag ja mä lisään tollekin oman takin. Meillä SP. Mä en sitä olisi tarvinnut, mutta mä haluan tehdä sen näin. Toi valittaa tuolla jotain. Joo. Joo, siellä on varmaan joku virhe. No joo. Tosta puuttuu teksti. Noin. Compare tag ja SP. Eli jos pelataan yksin peliä, niin siinä tapauksessa winner text on player AI. Ja tuohon tulee player 2. Eli jos pelataan yksin peliä, niin se ilmoittaa, että niin tietokoneen vastustaja voitti. Niin se on 10 default. No tää on käynyt 10 äkkiä menee. Joo. Niin joo. Se on 493 erroria. Eli koska meillä on toi asetukset tiedosto, mitä meillähän ei ole tässä nyt olemassa, ja muuta vastaavaa, niin meidän täytyy periaatteessa tätä pelikennosta nykyään aina täältä valikon kautta. Muuten se ei toimi. Ja toi
Hetkinen. Hetkinen. Nyt meillä on joku virhe jossain. Masterscript rivi 43. Toi. Niin joo. Mun moka, täysin mun moka. Joo, eli mehän unohdettiin laittaa tänne toi. Meidän täytyy tuolta text winner laittaa ton. Joo. Mä laitan muuten tuolta myöskin taas tuonne Canvas ja Apple. Mä en ihan varma toimiks ne suoraan. Mennään muuten ihan varmuuden vuoksi vielä valikon kautta. Se itse asiassa voi toimia muuten ilmankin, mutta en ole varma tarviiko sitä settings tiedostoa. Joo, nyt sen tuli. Ja peli lakkas pelaamasta. Toivon, että se ei ollut hyvä idea siitä jättää tuo keskeyttää palloa, koska se jää tonne. Tai no joo, voidaan jättää se siihen, mutta me mennään tonne. Muokataan paneelia. Ja pistään täältä toi täysin, jolloin se ei ole enää läpinäkyvä. Ja sitten tehdään tuosta tekstistä mustaa. Niin nyt se menee 10 asti, kun meidän mennyt valikon kautta, niin ei sellaista säädettyä. Joo. Okei, nyt se on hieno homma. Meillä alkaa pikkuhiljaa olla melkein 40 minuuttia jotain tätä videoa. Mitä meiltä vielä? Puuttuuko meiltä vielä jotain? Niin toi paneeli varmaan pitäisi. Panel winner. Ja sitten meidän täytyy tänne game object winner panel kanssa. Ja toi on oletuksena pistää tuosta pois päältä tonne Apple. Sitten mennään tänne. Ja kun tuolla peli loppuu, niin meidän täytyy ottaa toi winner panel set active true. Tonne sama. Ja me itse asiassa voidaan tonne startissa laittaa se falseksi. Jolloin se on varmasti pois. Mehän, koska on startissa false, niin se voi olla täällä editorissa päällä. Niin, joo, noin, toi täytyy tonne vielä raata. Antaa taas Apple. Nyt se pitäisi kadota. Sitten kun tulee se 10 pistettä, joita parhaani mukaan väistellä, niin sitten sen pitäisi ilmestyä. Jes. Mennään valikkoon. Pitäisi katsoa tonne. Toimiiko tää suoraan? Kuinka pitkällä? Aika erreitä ei vielä tullut. Oh yeah. Ja vaikeustasoinkin pitäisi toimia. Mahtavaa. Joo. Mä en tiedä yhtään tällä hetkellä, että unohdiks mä jotain.
Niin, tämä Player 1 vastaan Player 2, niin täällä lähti toimia periaatteessa pelkästään sen avulla, että tämähän on meillä täällä prefappinä, jolloin kaikki muutokset, mitä me tehtiin ja pistettiin aplyä, niin ne tuli myöskin tänne toiselle skenelle, koska se käyttää ihan samaa objektia. Täällä on kaikki masterscriptit valmiina ja se otti noin. Kun on saman ton prefabin sisällä noin, mitä me täällä käytetään, niin silloin toi toimii suoraan. Toinen vaihto on se, mitä me täällä tehtiin täällä ball movementissa. Tää toimii suoraan sen takia, koska me haetaan se täällä skriptissä. Eli täällä pallossa, niin se on privaatina, niin se ei edes näy, mutta jos mä laitan ton publiciksi, voi näyttää mitä se tekee. Eli sehän on tällainen none, eli siellä ei ole mitään, mutta kun painaa playtä, niin sinne löytyy heti Canvas master script, eli tää skripti, koska se hakee sen aina siinä alussa. Mutta sen ei tarvitse olla publikki, joten pidetään se privaatena. Periaatteessa mikään näistä ei tarvitse olla publikkina, kaikki voisi olla privaateja, ja sitten siihen pystyisi laittaa semmoisen serialaisiple muuttaa niin ilmoituksen siihen eteen, jolloin ne näkyy täällä editorissa, mutta me ei siitä vielä välitetä. Mutta jees. Nyt meillä on peli. Ja itse asiassa tehdään vielä näin. Mennään Build Settings. Otetaan tuota PC. Ja en sano, onko tällä mitään merkitystä. Mutta olkoon nyt 86. Mennään muuten Player Settingsiin. Joo, muuten yksi asia unohtui. Nyt on pitkä video, jota ei kiinnosta. Mä haluan piilottaa hiiren. Ei kun hetkinen. Me tarvitaan se näkymiin valikossa. Mä annan hiiren olla. Se näyttää vähän tyhmältä tuossa pelissä. Mutta ihan sama. Koska meidän valikko ei toimi noilla näppäimillä tällä hetkellä. Täällä periaatteessa olisi niin firman nimi, pelin nimi. Sitten olisi ikonit, mitä se peli käyttää. Sinne voisi tehdä sille oman kuvakkeen, mikä näkyy esimerkiksi työpöydällä, tai jos käyttää Androidia, niin se näkyy siellä Androidin valikoissa sillä. Running background on semmoinen, mitä saattaa monet ihmetellä, eli jos sä klikkaat ohi sitä ruudusta, niin se peli pysähtyy. Mutta jos tää on valittuna, niin silloin se peli jatkuu, vaikka sitä niin se ei ole valittunakaan. Mutta tässä pelissä on ehkä paremmin, että se on pois päältä. Ja täältä voisi niinku aspect ratioita laittaa tähän peliin vaikka pelkästään 16:9. Sitten täällä on ikoni, mikä on periaatteessa sama kuin toi. Se voisi korvata eri laitteille ja varmaan eri ikoni ilmeisesti. Sitten on splash screen, joka on niin kun sen käynnistää sen pelin, niin ensimmäisenä tulee Unityn oma, mikä me tullaan näkemäänkin, kun me kohta kokeillaan. Ja sitten täällä on vielä jotain niin grafiikka piirtämiseen liittyviä asetuksia. Mä rupean niitä käymään sen enemmän läpi. Jos tehdään pieniä simppeleitä pelejä, niin se kannattaa koskea. Ehkä oikein antaa tätä Project Settingsista löytyy myöskin Quality. Ja täällä on eri asetuksia. Eli täällä on multisamplingit ja täältä löytyy V-synkki, mikä voi laittaa pois päältä tai päälle ja muuta vastaavaa. Ja joo, me ei nyt lähdetä niihin koskemaan. Eli Build Settings, kaikki on tehty, pidetään tuota Build. Voidaan tehdä se tuonne kansioon. Mä teen sinne nyt uuden, heti kun mun joko kovalevystä lähtee käyntiin.
Mä en tiedä mikä Windowsin tilanne on. Miksi mun täytyy odottaa, että joku kova levy, mikä on ollut pitkään Itlessä, käynnistyy ennen kuin mä voin tehdä uuden kansion tai avata toisen aivan eri kovalevyltä jonkun tiedoston. Se on äärimmäisen ärsyttävää. Tehdään tänne Builds-kansio. Tai no, mä itse asiassa nimeä. No joo. Ja tää nyt on vaan Pong. Save. Se menee tuosta läpitte ja sen jälkeen sen pitäisi avata toi kansio. Täällä on muutama iso debuggi database-tiedosto. Voitte poistaa ihan suoraan. Shifti pohjaan, delete, enteriä. Ja sinne meni. Datakansio kuuluu tuohon peliin. Siellä on periaatteessa kaikki sen pelin resursseja. Mä itse asiassa oikeasti tiedä mitä täällä on. On täällä noin, niin täällä löytyy noin levelit, mitä me ollaan tehty. Sitten täällä on shadereita. Se oli Unity Engine, tuossa on mono jonkun verran ja jotain Unity resursseja. Mitä se pelimoottori tarvitsee. Täältä löytyy ihan suoraan. Tää on semmonen, mikä moni on varmaan joskus nähnyt jossain pelissä. Pistetään kuule ihan Full HD tosta ja play. Eli tää on se splash screen, mikä on Unityltä. Mä sen sais oma laitettua tuohon perään. Ja jos on professional versio maksullinen, niin silloin sen saa kokonaan pois. Pelataan tosta. Oho, wow. Meidän hiiri on muuten ihan älyttömän herkkä. Musta siinä hävisin. Mut joo, ei mitään. Jos se peli näyttäisi toimivan. Yksi juttu on, Alt F4 saa peli pois päältä. Meillä ei quit game-nappia missään. Mutta joo, ihan sama. Me katsotaan sitä vaikka seuraavassa pelissä, miten quit game tehdään. Tai sitten otitte sen Googlesta, jos kiinnostaa. Nyt tuli melkein 50 minuutin video tästä. Olisi pitänyt jakaa 2 osaan, kun tuli näin pitkä, mutta en malttanut millään. Halusin tehdä tämän loppuun. Eli joo, me saatiin Pong-peli tehtyä kutakuinkin ihan hyväksi. Tämähän oli siis yksinkertaisin peli, mitä mä vaan ikinä periaatteessa keksin. Ja katsotaan, mitä me lähdetään tekemään seuraavana pelinä. Yksi idea mulla oli, että jatkaa näitä yksinkertaisia vanhoja pelejä, että voisi lähteä tekemään jotain kopioa Space Invaderista. Mutta katsotaan. Voi olla, että me lähdetään tekemään kans jotain ihan vähän uutta. Uutta jotain tyylistä. Ehkä voidaan tehdä myöskin joku pohja. Et ei tehdä itse asiassa valmista peliä, vaan tehdään vain joku pohja pelille ja te saatte sitten periaatteessa itse jatkaa siitä pohjasta eteenpäin. Ja sitten mä voin itse tehdä aina silloin tällöin videoita, missä mä teen siihen jonkun uuden ominaisuuden, mutta katsotaan sitä sitten myöhemmin. Mutta näillä näkymin tämä peli on nyt tässä. Me saatiin se suhteellisen hyvään kondikseen. Kiitos katsomisesta ja tosiaan kirjoittakaa kommentteihin. No totta kai, jos minkä tahansa videon aikana tuli kysymyksiä, niin toivottavasti kirjoititte. Mä en muista sanoinko mä siitä ihan alussa, toivottavasti sanoin. Mutta nyt erityisesti viimeisen videon kohdalla mä haluaisin, että tulee kommenttia siitä, että oliko tässä sarjassa mitään järkeä, kuinka hyvin tämä toimi, kuinka hyvin te pysytte perässä, kuinka hyvin te opitte, oliko mä liian nopea, menikö mä liian hitaasti ja jäikö kuinka paljon niin ymmärtämättä, mitä tapahtuu, miksi tapahtuu. Mä yritin kaiken mahdollisimman nopeasti ja hyvin selittää, ettei tästä tule kauhean hidasta, mutta se ei aina kauhean helppoa, koska itselle ne asiat on monet aika tuttuja vaikka. Muutama semmoinen tulikin, mitä mä en muistanut, ja oli tuossa se yksi uuskin asia, mikä oli muuttunut viime kerrasta, kun mä oon käyttänyt. Mutta joo, kiitoksia tästä ja katsotaan, mitä seuraavaksi ruvetaan tekemään. Morjens!